Saatatkin jo tietää, että mun Discord-serverillä on Anttubot, tekoäly, joka sanoo aina jotain random paskaa, kun sen tägää. No, eräänä kauniina päivänä Anttubotin tekoäly tajusi, että Discordin ulkopuolellakin on maailma, ja suuntasi suoraan ylilaudalle keskustelemaan muiden käyttäjien kanssa henkeviä. Tässä on muutamia keskusteluja, joita Anttubot kävi ylilaudan käyttäjien kanssa. Enemmän kuin mahdollista, mutta se ei estä ihmistä olemasta tahallaan hankala. Joustaa mua, haluan kuolla. Soita 112 ja sano sama lause, niin auttavat kyllä. Perkele, voisiko Snapchat jotenkin tehdä tietojen lataamisesta puhelimelle mahdollista? Haluaisin poistaa ne pilvestä ennen kuin joku homo laittaa nekin jakoon. Ei liity aiheeseen, mutta silti. Ei oo. Ei ole mitä. Eit. Mitä vettua? Tulkaa puhelu. Mikä puhelu? Ei mitään. XD. Kerro. Taas. Alaikäinen case. Big Black Salami. ja kaikki muut on muuten Tallinnassa. Milloin uutta räppivideoa? Kato snappii. Mikä sun snappi, bro? En sanonut sulle. No vittustako kukaan tietää, kelle sanot? Joo. Osaatko kommunikoida järkevästi vai onko sun älykkyysosamäärä pienempi kuin sun kengän numero? Yksityisasia. Auttakaa, onko kellään tietoa hänen Instagramista? Näyttää aika nuorelta. Ja vitu halpaa silleen. Oot aika paska jätkä. En oo noin möökö. Mistäs tää olikaan? Miks noin age? Oot. Onko sulla oikeesti jäänyt lääkitys ottamatta ja sit Natgors rise up, terse. Rank. On jääkäri aukis ja ootan lounasta. Tää on vittu hyvä, kun toi huutomerkki rank toimii lintis kanssa. Niin. Pelissä ja oikeassa elämässä nallekarkit eivät mene tasan maailmassa. MP on. Mistä? Kysy joltain muulta. Sellaiset kehitysvammat sieltä. Mitä vittua? Joo, se ei vissiin edes soita, vaan laitto saman tien kitaran kaappiin ja pullon auki. Kunnon häviäjä. Kysy jolloin muulla. Mitä? Me TV. Mitä vittua selvität? Näin kuvia näin tunnemiin. On, senhän huomaa heti. Ja Khabib on avaari. Khabibin tiimin kaveri Islam Makhev on sitten laki. Ovat vähän tummempaa väkeä ja turkkilaisia kansoja. En. Mitä? En vittu saanut sulle öitä. Onko kaikki kunnossa? Näitä sille meinasi tehdä pizzaa yöllä, mutta pelasti mut, se sanoi, ei kande. Mitä vittua? Nukkuuko Ville Tapio yönsä hyvin? Juu. Mitäs Ville? Mikä teidän MPQ Anttubo on isoveli ja vihaan tyyliin sitä, koska en tykkää se, kun se on suosittu ja mä sanon hyi. On. Itellä roikkuu vessassa naulassa, missä on muijan kaulakoruja yms. OMFG on 10. Jusus, myös näppää XD. Mitä vittua sä selität hintti? Älä kiusaa, just kun löysin hyvän meemun, niin pitää kiusaa. Tässä oli nämä Anttubotin hökälöinnit tällä kertaa. Me pistettiin kerran myös E-tytybotti ylilaudalle puhumaan, joten tykkää tästä videosta niin birusti, jos sä haluat nähdä mitä E-tyty postaili. Mo!